Voinko mä tarjota sulle vettä? Joo, meni hetki. Noin. Sä voit ottaa tästä nikkarin, jos sä haluat. Pidetään tää tosiaan ihan tällaisena rentona. Tää ei oo mikään varsinaisesti työhaastattelu. Että tosi rento jutustelu. Että tää meidän Miljakin on tällainen niinku tyyny taivas. Ja sä tiedätkin, että vaikka se vaikuttaa ja näyttää helpolta, mutta kyseessä on kuitenkin taitolaji. Ja siis sehän oli sulle kerrottu. Eli me pyritään siihen, että kukaan sohvaperuna ei olisi siinä kotisohvalla tai missä päättääkin katsoa yksin. Jokainen saa päättää, kenen kanssa osallistuu. Ja se takaa sen, että siellä kotisohvalla tulee myös ei pelkästään kommunikaatiota sinun ja sen ohjelman kanssa, vaan myös keskenänne. Et sillä pyritään monipuolistamaan sitä katselukokemusta, mitä sitten näytetään suomalaisille. Joo. Eli oliko sulla mielessä jo se henkilö, kenen kanssa sä ja tämä henkilö tietää.
esimerkin sun naurusta. No mä ymmärrän, että se voi olla vähän haasteellista tälleen yhtäkkiä. Että oot sanonut tässä muutama kerran mä en silleen ymmärrellyä naureskella. Mut no mä kerron sulle vaikka vitsin. Niin sanoin sulta sitten ehkä nauru. Miksi Darth Vader meni silmälääkäriin? Koska hän ei nähnyt lukea. Joo. Oikein kiva ja hersyvä nauru. Joo, no tässä oli enemmänkin se, että siis tietysti kiva kuulla sun nauruja, että sä oot nauravainen ihminen. Mutta mietitään myös sitä naurun voimakkuutta ja yritetään suhteuttaa sitä näihin olemassa oleviin sanavernoihin. Ja tarkoitus ei tosiaan ole, että me ainoastaan rekrytään yltiöpositiivisia ihmisiä. Ei. Vaan kaikenlaiset ihmiset on tervetulleita, mutta sitten me yritetään miettiä, että olisi sellainen hyvä balanssi, että ei ole pelkästään sellaisia, jotka kommentoi negatiivisesti, eikä pelkästään sellaisia, jotka nauraa. Meillähän on muutama henkilö joka kaudella, joka nauraa silleen, että se nauru itse asiassa vaan niin kuin naurattaa ihmisiä enemmänkin. Ja tiedät varmaan, ketkä ne on tällä kaudella, että nauraa todella usein ja se nauru tarttuu. Mutta oikein hyvä. Sitten voitaisiin puhua istumatekniikasta. Se näyttää tosiaan helpolta, mutta tärkeää on, että se alusta, jolla istut, niin on sun tarpeisiin suunniteltu. Eli tykkäätkö upota jonnekin ihaniin tyynyihin vai onko kovempi istumalusta parempi? Tällaiset jutut miettiä, koska tarkoituksena on, että siinä jaksaa istua muutaman kerran viikossa sen useamman tunnin putkeen periaatteessa koko illan. Joo, hyvä kysymys. Eli käytännössä homma toimii niin, että sovittuina viikonpäivinä meidän kuvausryhmällä noin 2 henkilöä tulee tavaamaan teitä. Ja me näytetään sitten valmiiksi taltioituja ohjelmia. Joskus ne saattaa olla ennakkoonkin. Ja ne kuvataan ja kuvaushenkilökunta on sitten toisessa huoneessa niin, että jo on paikalla, mutta pyrkii niin, että ei tietenkään häiritse teitä tai melua tai mitään. Niin nämä ajankohdat on aina tiedossa etukäteen. Pyritään, että nois pysyisi samoina niin, että ihmiset sovittelut osaa varautua ja pitää pystyä sitoutumaan olemaan käytettävissä niin ajankohtina. Jos tulee joku este, niin tietysti ymmärretään ja niitä pystyy sumplia, mutta sen me ollaan koettu ja ollaan saatu palautetta, että se on kivempi, että ne on tietyt aina päivät. Ja ei tietenkään myöskään yritetä tehdä niin, että jotkut joutuu olemaan viikonloput aina kuvausryhmän kanssa, vaan ne vaihtelee sitten. Ja tässä on tosiaankin hyvä se, että me voidaan näyttää niitä ohjelmia ennakkoon ja niissä on sitten vaitiolovelvollisuus, että ei voi kertoa, jos näytetään joku selviytyjen finaali. Aivan. Eli se hyvä istumatekniikka on tärkeä siinä, että jaksaa seurata ohjelmien sarjoja pitkiä aikoja. Ja me voidaan lähettää sellaiset istumaohjeet, mutta niin kuin sä oot seurannut sarjaa, niin sä tosiaan tiedät, että ihmiset istuu ja makoilee siellä ihan miten sattuu. Ja se on oikein hyvä, mutta pitää huoli sit siitä, että kun on paljon istumista, niin vapaa-ajalla sit liikkuu ja muistaa välissä vaikka kävellä ja näin. Ja tuulettaa huonetta, että pitää pysyä virkeänä. Ja aivan tosi hyvä kikka siihen jaksamiseen, mitä lähestulkoon jokainen sohvaperna hyödyntää, on se, että pitää hyvät eväät. Ihmisillä on siellä todellisia herkkuja ja se on yksi hauska juttu, mitä meidän katsojat tykkää seurata, että mitä täällä on. Mitä täällä on nyt evänä, mitä nämä rovaniemeläiset on leiponut esimerkiksi. Se on myös sellainen hauska twisti, mihin mä niin kuin ehdottomasti kehotan miettimään. Voisiko antaa esimerkin, että jos sä katot sarjaa tai telkkaria ylipäätään, niin millaiset herkut sulla on yleensä? Vai onko se sellainen ihminen ylipäätään?
se on tosi hyvä, koska sen takia sä sitten tiedät, että miten, millainen tämä ohjelma on, ja sä tiedät paljon sellaista, mitä joku muu välttämättä ei tiedä. Sä oot päässyt tämän maailman jo sisälle eräällä tapaa, toki katsojan näkökulmasta. Tosi hienoa. Mielestäni sä sopisit meidän ohjelmaan hyvin. Tää kuulostaa aika hyvältä. Meillähän on melko vaihteleva porukka. Ja jengi pitää siitä, että kaikki ei ole yhdestä puusta veistettyjä. Ja se on niinku voimavara tässä. Me etsitään monipuolista porukkaa. Me toivotaan hakemuksia kaikenlaisilta ihmisiltä. Ei tarvitse olla ainoastaan positiivinen, vaan me etsitään aitoja reaktioita. Meidän ohjelmaan on palkittu kultaisella venlalla useita kertoja, ja tämä on melkoinen yleisön suosikki. Ja me tuotantotiimissä koetaan, että tämä ohjelma on vakiinnuttanut paikkansa hyvinkin vahvasti suomalaisessa televisiokatselussa. Tämä on varsinainen suosikkiohjelma. Sen takia me käydään aika tarkasti just läpi, että ketä me otan sen mukaan. Ja meille on tärkeää, että sinne kesken kauden sitten ei poistuta, että ollaan sitouduttu siihen. Ja sen takia kirjoitetaan nämä sopimukset aina 9 kaudeksi kerrallaan. Et toki näistä vakkarityypeistä pidetään tosi paljon ja toivotaan, että he jatkaa, mutta seurataan myös yleisön mielipiteitä. Ja sitten joskus joudutaan vaihtaa, tai jos homma ei ole toiminut, niin tällainen henkilö usein sitten on huomannut sen itsekin ja haluaa sitten oma-aloitteisesti lähteä. Tämä ei sitten ota kuin 9 kaudeksi kerralla, ja tämä on sitten syksyä varten. Tämä homma etenisi nyt sillä tavalla, että sä valitset kenen kanssa tai keiden kanssa. Useimmat katsoo kahdesta, mutta se ei ole mikään kiveen hakattu sääntö. Niin kenen kanssa sä aiot katsoa, te mietitte noita ja käytännön asiat ja ilmoitat tälle henkilölle ja viet vähän tätä kaikkea infoa, mitä mä oon kertonut, niin hänelle tai heille. Ja sitten ollaan yhteydessä, sähköpostilla sovittaisi joku aika, milloin te laitatte sellaisen niin kuin setupin sinne, missä te kuvittelette, että te aiotte katsoa. Ja me tultaisiin kuvausryhmän kanssa tehdä sellainen eräänlainen demokuvaus. Ja siinä tavataan vielä tämä sun seura. Tehdään demokuvaus, näytetään vähän ohjelmia, kuvataan ikään kuin se olisi oikeasti minusta telsuun. Ja sitten katsotaan, että miten ne hommat toimii. Ei tarvitse jännittää sitä ollenkaan. Ja siis mehän kuvataan yleensäkin tosi paljon sitä materiaalia, ja siitä yleensä vaan murto-osa päätyy telkkarin, että niin kuin tiedät, niin siinä vaihellaan sitä, että mitä yleisö näkee, että näkeekö ne sitä ohjelmaa vai ihmisten reaktioita. Siis sohvapernoiden reaktioita ja sohvapernot vaihtuu siellä aina näin, ja kaikki ei kato kaikkea. Et siinäkin mielessä tarvitaan noin 5 hyvää sellaista muutaman sekuntin pätkää per kuvauspäivä. Eli ei niinku hirveästi, että siinä voi siis tietysti katsoa ihan niinku normaalisti katsoa, ja ei aiheuttako mitään stressiä siitä. Kaikki sujuu varmasti oikein hyvin. Joo. Nyt mä oon aika lailla käynyt läpi kaikki asiat sun kanssa. Jos kaikki menee niin hyvin kuin mä kuvittelenkin näissä testikuvauksissa, niin ennen syksyä sitten, kun koko jengi on kasassa ja kesän aikana se tosiaan varmistuu, niin sitten pidetään promokuvaus. Ja silloin viimeistään tuutte uudestaan tänne toimistolle. Joo. Oli kyllä superkin.